Opiskelen, koska haluaisin oppia uusia asioita. Koska se on minusta kivaa ja haluan hyvän työpaikan. Mä haen tätä ammattia. Haluan oppia uusia asioita. Tulevaisuudelta toivon, että saisin oman asunnon. Opiskeleminen on hauskaa. Olen jo saanut työpaikan Valkeakosken toimintakeskuksesta. Haluan opiskella, että pärjäs parempi elämässä. Opiskelen metallialaa, koska tykkää metallihommista. Haluaisin laittaa hyvää ruokaa. Opiskelen, koska tykkään touhuta henkilö- ja kuorma-autojen kanssa. Opetella tekemään ruokaa. Moi! Mun nimi on Eero ja kerron teille valmentavasta koulutuksesta täällä Luovissa. Valmentavan ja kuntouttavan opetuksen tarkoituksena on, että pystyt jatkamaan opiskellesi ammatillisia opintoja tai työelämään. Luovissa opiskelu on erilaista kuin yläkoulussa. Opintoja kuuluu muun muassa arkielämän taitoja, jatko-opintojen suunnittelua ja työelämään valmentautumista. Suurin ero yläkouluun on se, että täällä ei yleensä läksyjä tule kotiin. Tässä on mun luokka, eli valmentava 1. Meidän luokassa on 10 opiskelijaa. Luokkatoverit on mukavia, luokkahenki on ihan hyvä ja olen saanut luokasta muutamia hyviä kavereita. Annu, minne sinä olet hakemassa ensi syksyllä opiskelemaan? No mä oon hakemassa tuonne Alavuudelle sinne kokkikeiterin linjalle ja tuonne Perttulaan tuonne kokkikeiterin linjalle opiskelemaan. Krisu, minne sinä olet hakemassa ensi syksyllä opiskelemaan? Mä oon hakemassa Moi, mä oon Juuli ja mä kerron teille valmentavasta koulutuksesta täällä Tampereen seudun ammattiopistossa Tredussa Koivistontien toimipisteessä. Opetussuunnitelmaan kuuluu muun muassa arkielämätaitojen opettelu. Suunnitellaan itse ruokalistat, jotka sitten toteutetaan opetuskeittiöllä yhdessä. Moi, minä olen Atte. Meidän luokassa on 10 opiskelijaa ryhmässä. Ruokahenki on meidän luokassa hyvä ja olen saanut luokasta hyviä kavereita. Moi, minä olen Juuso ja olin työelämän valmentautumisjaksolla Villavuohen ojalla. Tänään me valmistamme jauhelihakastiketta, perunoita, salattia ja jälkiruokaa. Päivä olen Grecia Longa ja opiskelen Takovassa. Täällä pystyy keskittyä, saa työrauhaa, saat aika miettiä tehtävistä.
Jos tarvii apua, opettaja kyllä auttaa siinä. Me opiskellaan englantia, matikkaa, ruoanlaittoa, liikuntaa ja kuista. Hei, olen Valtteri, 17-vuotias opiskelija Lempäälän valmentavassa ja kuntouttavassa opetuksessa. Meidän opetus on kiinteistönhoitopainoitteista ja teemme myös monen eri alan teknisiä töitä. Olemme useimmiten töissä muualla kuin luokassa. Tämän vuoden aikana olen miettinyt ammattivalintaani ja käynyt koulutuskokeilussa logistiikan alalla ja kiinteistöhoidon alalla. Meillä on seikkailukasvatusta viikoittain. Silloin ollaan reissussa koko päivä ja käydään opiskelemassa eri taitoja suunnitellusti. Olemme olleet kotiretkillä, käyneet lumikenkäilemässä ja pilkkimässä. Olen Ismo Mäkinen ja asun asuntolossa. Opiskelen valmentavassa koulutuksessa Aitossa. Opiskelemme terveystietoa ja äidinkieltä ja kotitaloutta. Tulevaisuudessa olisi aikomus opiskella täällä puhdistuspalvelulinjalla. Minä olen Maija Näyjänäinen. Opiskelen Aiton koulutuskeskuksessa käsityölinjalla ensimmäistä vuotta. Mä pidän kutomisesta. Me kudomme poppanoita ja mattoja. Mä oon Jussi Aalto, 21V. Opiskelen Aiton koulutuskeskus. Ammattinani oli puhdistus, kiinteistöala. Olen Anna Valkaa, opiskelen Aiton koulutuskeskuksessa kotitalous- ja puhdistuspalvelulinjojen perustutkintoa 3. vuotta. Oppitunneilla leivomme paljon ja laitamme ruokaa. Pidämme joka toinen viikko oheikahvilaa. Tämä koulu on ollut elämäni paras koulu, mistä olen saanut opiskella. Mä oon Heloisen. Mä oon Saku. Mä oon Aura. Ja me opiskellaan 3. vuotta Tampereen palvelujen ammattiopistossa kokiksi, pienluokassa. Mä varmaan pärjään siis paremmin pienemmässä ryhmässä, että jos olisi kauhean iso ryhmä, niin mulla olisi ollut tosi vaikeaa siellä. Joo, ja mulla kanssa se, että kun mä olin ykkösellä isommassa ryhmässä, niin silloin se tuotti vaikeuksia, että oli vaikeeta kaikki tehtävät ja tulla toimeen muiden kanssa. Mutta nyt kun siirtyi 2. tähän pienryhmään, niin heti tuli kaikkien kanssa toimeen ja onnistunut kaikki paljon paremmin.
siinä pienluokassa kun pitää ajatella, että kaikilla on niitä ongelmia, niitä niin kuin omia ADHD:tä. Meilläkin on niin kuin Aspergerista ADHD, niin kuin tommosta. Niin siellä niin kuin ei välttämättä niin kuin aina ymmärrä sitä joka päivä, kun saattanut herätä väärällä jalalla. Niin ei välttämättä ymmärrä sitä, että niin kuin tuolla on vähän tommonen erilainen juttu kuin mulla esimerkiksi. Niin sitten se alkaa helposti ärsyttää, mutta sitten se vaan niin kuin pitää jossain kohtaa niin kuin ymmärtää, että ai niin joo, tollakin on tommonen. Tampereen seudun ammattiopistossa Hermannassa voi myös opiskella pienryhmässä. Pienryhmässä voi opiskella esimerkiksi levyseppä-hitsaajaksi. Minä olen Silja ja opiskelen ammattiopisto Luovissa kotityö- ja puhdistuspalvelujen perustutkinnossa. Se tarkoittaa sitä, että 3 vuoden päästä minusta tulee toimitilahuoltaja ja valmistun ammattiin. Toimitilahuoltaja tekee työkseen esimerkiksi siivous- ja ateria- ja kahvituspalvelutehtäviä. Toimitilahuoltaja voi olla töissä vaikka päiväkodissa, terveyskeskuksessa tai hotellissa. Olen Jolmatson ja opiskelen tätä kokiksi. Koulussa mulla on ollut helpotettuja tehtävät on ollut matikka ja kielet. Minä olen Mavlud Bojan, opiskelen Tampereen seudun ammattiopistossa kone- ja metallialalla. Haluan opiskella, jotta saan ammattiin ja pääsen töihin. Minulla on ollut kielivaikeuksia, joka on vaikuttanut opintojen opiskelua, mutta olen kuitenkin saanut apua ohjaajiltani ja muilta opettajilta. Opiskelu pitää sisällään teoriaan kuin käytäntöä, mutta kuitenkin pidän enemmän käsillä tekemisestä. Oppilaan pitää olla ahkera ja aktiivinen, että pärjää täällä. Täällä opiskellaan teknistä perustusta, sähkötekniikkaa ja koneasennusta, hitsausta, sorvausta, jyrsintä. Itse asiassa mä tykkään hitsauksesta eniten, mutta koneestakin on mukava. Haluan opiskella, jotta saan ammattia ja pääsen töihin, ja tulevaisuudessa voin opiskella lisää, jos on mahdollista. Mun nimeni on Katri ja mä opiskelen Tampereen palvelualan ammattiopistossa 3. vuotta kodinhuoltajaksi. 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 3.
Töissä tykkään tehdä just ihmisten kanssa ja olla niin kuin jutella ihmisten kanssa ja tehdä niiden kanssa asioita. Ihan normipäivä, jokapäiväisiä asioitakin voi tehdä. Tavallaan niin kuin alitussilta siihen opiskeluun. Tässä tehdään niin kuin samoja asioita kuin lähihoitajakoulutuksessa, paitsi ilman lääkelaskentaa. Henkilökohtaiseksi avustajaksi voidaan mennä ja sitten siitä niin kuin tehdä niiden kanssa jotain ruokaa tai siivota, jos tarvii. Mutta ihan normiasioitakin voi tehdä. Semmoista niin kuin on meidän ala. Mites sun ensimmäinen vuosi? No ihan hyvin. Meillä oli siivoamista ja ruoanlaittoa. Moi, olen Manu Saari ja opiskelen Tampereen seudun ammattiopistolla logistiikkapuolella Nokialla. Olen täällä toista vuotta ja 1 vuosi olisi jäljellä ja sen olen oppisopimuksella. Opiskelu täällä on mukavaa ja monipuolista. Koulukaverit ja opettajat ovat todella auttavaisia ja mukavia. Ja jos on vaikeuksia, niin niihinkin löytyy aina apua ja tukea. Työsalitunneilla pestään ja huolletaan henkilöautoja sekä raskasta kalustoa. Myös keikkoja on, kun kortteja saadaan, eli kuorma-autoilla tehdään esim. Muuttohommia sun muita, että täällä oppii tutustumaan monipuoliseen kalustoon.